Joo, tässä taas. Saksassa journalisti Daniel Graeber on tutkinut vähän, mitä Saksan ydinvoimakannalle oli tapahtunut. Tässä on nyt ainakin tällä väitteellä mennä, että Saksan vihreät oli tehnyt niin kuin vähän väärillä asiakirjoilla ja ideologisella ohjailulla sen, että Saksan ydinvoimalat ajettiin täysin alas. Ja tässä kuulemma oli tietoa vielä, että tämä vahingoittaisi ilmastoa, kun fossiilisia polttoaineita jouduttaisiin lisäämään, niin kuin kivihiltä ja muita, kun oli, ja sähköhinta nousisi. Eli tämä on aika mielenkiintoinen tilanne tässä vaiheessa. Jos tämän arvio, mitä tämä journalisti sanoo, että tässä on parikymmentä vuotta vihreää disinformaatiota ollut sinänsä, ja tämähän sai tehoruisken, kun Fukushiman onnettomuus tapahtui 2011. Eli tällä tavalla pystyttiin saamaan ydinvoimavastaisuus kasvamaan. Ja siinä vaiheessa tehtiin myös itsensä riippuvaiseksi Venäjä-energiasta. Tässä oli myös, tietysti tässä nähtiin, Venäjä ihan maksoi suoranaisesti, oliko se Söder ja no, Merkelille sinänsä, että ne toistaisessa tapauksessa venäläistä kaasua ja öljyä sinänsä. Niin, että no, Saksassa ajateltiin, että hei, Venäjä tulee riippuvaiseksi meistä, niin se ei uskalla sitten tehdä mitään Ukrainan suhteen. No, kaikki näki, miten siinä kävi. Mutta tässä on tilanne, mitä oikeasti tapahtui, ja tämä journalisti, kun se tutki asiaa, esitti kysymyksiä talous- ja ympäristöministeriölle, niin siellä kieltäydyttiin antamaan se, mutta sitten lopulta oikeuteen vietiin, ja ne joutui antamaan sinänsä, vaikka kai jotain peiteltyä kai vielä yritettiin. Eli tässä vaiheessa vihreä puolue teki aika karmeen tempun tässä vaiheessa. Niin kuin ehkä tämä on se ideologia, joka oikeasti nähdään, millä tavalla jotkut ihmiset ajaa omaa asiaansa. Siinä ei faktoilla ole välttämättä merkitystä, mutta emme tiedä, oliko faktoilla ja tiedolla ja nykypäivänä enää merkitystä. Koska jokaisella meillä on omat faktat ja omat näkemykset, jotka jos ne sopii maailmankuvaan, niin hyväksytään, jos ei, niin no sinne hylätään. Tämä on sinänsä ihan normaali sinänsä, vaikka meillä on kuinka paljon faktaa ja tietoa meillä on ihmiskunnalla käytettävistä ja tekoäly kehittyy koko ajan. Tosin luultavasti tekoäly ohjelmoidaan sillä tavalla, että se tuo sellaiset faktat, joista ihmiset tykkää ja tekee sellaiset päätelmät, jotka sopii jokaisen maailmankuvaan. Sehän lupaa hienoa tekoälylle. Tuleekohan HAL 2001 tapahtuma. Mutta tämä on oikeasti Euroopan suurimman talouden tilanne. Se tunaroi. Teki itsensä riippuvaiseksi venäläisestä energiasta, nyt ydinvoima on ajettu alas. Onneksi Suomessa nyt sen, ainakin Anna Lipposelle sen verran tunnustusta, että se järjesti Suomelle ydinvoimaa. No, toivottavasti nyt ydinvoiman kehitys jatkuu ja ehkä fuusiovoimalaitos tulisi jossain vaiheessa ja muita. Mutta tämä on vakava ongelma Saksalle sinänsä ja luultavasti sen talous ja koko järjestelmä alkaa tulla alas jossain vaiheessa. Niin kuin sanoin, niin kuin on muuta juttua tehnyt, niin kuin sen syntyvyys on romahtanut ja kun energiahinnat kallistuu, niin sivilisaatio ei yleensä pysy tällaisessa tilanteessa kovinkaan hyvin pystyssä. Se joutuu vähän supistumaan jollain tavalla elintasoon ja kaiken muun ohella. Puhumattakaan Saksan ongelmat siinä, että uudet kansanryhmät, jotka on tullut sinne ja ideologiat ja uskonnolliset ja etniset vähemmistöt, jotka rupeaa tappelemaan siellä, niin siinähän on hauska sotku sitten. Eli saa nähdä, mitä Saksa tekee. Tässä on nyt hieman juttua, että 5 reaktoria, mitä on Saksassa, voitaisiin käynnistää uudelleen. No, katsotaan, miten pahaksi tilanteen pitää mennä, että jotain tehdään. Mutta niin kuin on nähty, jotkut on valmis polttamaan koko talon maahan oman ideologiansa nimessä. Eli katsotaan, miten Saksassa käy sinänsä. Joitain asioita ei kannata tosiaan kopioida Saksasta. No. Toivotaan, että suomalaiset on vähän fiksumpia, tai meidän päättäjät, ettei ideologia sokaisisi meitä. Tässä kaikki. Jatkuu.